No niin, huomenta KKTV. Se on tänään minun ja Kämppiksen Mikun päivä. Se on keskiviikko aamu. Näyttää olevan tuosta pientä pakkastakin ilmassa tossa. Ja Miku tossa nukkuu vielä, mutta eiköhän me sekin pikkuhiljaa saada sieltä ylös jonkun ajan kuluttua. Että mä lähden tässä sillä aikaa aamukahville. Joo, eli tosissaan Miku vielä nukkuu tossa ja tässä onkin sitten mun aamupala, että aha. Sillä tätä Venäjänkin poika pikkuhiljaa nousta tähän aamuun, että kalinka pauhaa ja tää on joka aamuna. Huomenta. Huomenta. Mitäs Pavel? Ei tässä mitään. Mitä jos tykkäsit tuosta herätysäänestä? Aika mahtavaa, sen mä kuulen joka aamu. Eikö aika hyvä? Oh. Mut tuota, tervetuloa minunkin puolesta tähän meidän päivään. Vaikka nyt päälle. Oh. Mut tässä on toi rekki. Ville vesa vain jala. No niin. Nyt on aika taas lähteä hallille vai mitä vain. Niin. Kyllä. Kello on tässä 8 vähän yli. Meillä on ilmestynyt tämmönen raska pussi. Ja perinteinen kiipari saaks, että kumpi joutuu viemään. Voi. Yhdestä poikki. Noin! Voi jumma. Come on! No niin, eli Miku hävis ja sit meillä on tässä käytävässä tämmönen juttu, että jos hissi on tässä nelosessa, sit mennään hissillä. Ja nyt tällä kertaa sattui käymään semmonen tuuri, että se on tossa. Niin, mut jos ei oo, niin sit kävellä. Ja Emil asuu tossa meidän alapuolella, niin se ei tähän halunnut lähteä, niin se kulkee aina sitten hissille. No niin, eli nyt ollaan tässä pihalla ja tässähän se kaikki tapahtui silloin, että siitä niin, niin aamulla tultiin tälleen ulos ja takaikkuna oli nyt alas ja golfmailet hävinnyt, mutta täällä on niin hieno juttu, että tänään mennään tonne, minnekäs me kun mennäänkään, sano, liitäpä nyt itse. Tonne Koskigolfiin. Tota, ne lupas lahjoittaa mulle, tai mikä se Swingsmakeri onkaan siellä se liike. Lupas lahjoittaa mulle mailat, niin tänään mennään testaamaan niitä. Tänään myöhemmin lisää sieltä sitten. Kyllä. No niin, kohta ollaan hallin pihassa ja tota, se perinteisesti Uma ja oman koira Alpo aamulenkillä. Zoomia en saa käyttää, niin ne paremmin näe, mutta siellä se pyyhältää menemään. Iloo, Viinikainen! Mitä ei? No ei tässä, ei tässä. Meinais kaatua tässä äsken, niin mikä on tarina tälle? Eikö löydy nastoja tuolta Naikin pohjasta? No ei tästä nyt löytynyt, mutta kitkoilla mennään. Otin homma hallintaa kuitenkin siinä. Mut kitkoilla mennään. Joo. Jättää kai siinä yläkerta. No niin, nyt tultiin Lumonille. Siinä meidän kapteenisto. Kähyy. Simo. Ja tossa on kyllä yksi positiivisimmista ihmistä, kenet on ikinä nähnyt. Jake nyt aina hymy huulissa. Ja juttua riittää. Ja todennäköisesti. Joo, Vilhokin on ihan mukava äijä, mutta vähän Jake, niin sillä en tiedä missä jotain virtaa aina saa. Mutta se on. Se on. Siellä se country pauha ja Jake laulaa mukana. Hieno äijä kaikin puoli. No niin, ja nyt on haastelupisteeseen. Asetetaan vielä, ihan pikku verran. Älä tuu vielä. Älä tuu. No niin, ja nyt on haastelupisteeseen saatu Ville Vesa Viinikainen. Nyt tämä on lyhyt haastelu. Miltä nyt tuntuu? Ihan jees. Kiitos. Takaisin yläkerta. Siellähän se on. Keiki. Guten Morgen. Guten Morgen. No niin, ja se on aamupulkassa tässä ja pulkassa. Veljekset menossa syömään.
aamupaketiksi ja lähdetään tuohon ylös KK-lounaalle. Ja Miku on varastanut jostain kalentereita ja KK-mukin. Niistä pitää maksaa. Lasku tulee perässä kuulemma. Tässä ollaan menossa syömään, mutta ihmeteltiin, että mikäs homma tää on. Että hiiri! Pelli on taas ihan yksinään. Tälleen, tämmöset tää on joka päivä silleen. Se on niinku... Tässä jos mennä kysyä, onko kaikki hyvin? Voisko se olla, että se jollekin tytölle laittaa viestiä sen? Ihan varmasti. Onks käkkäri kysymys? Onks käkkäri kysymys? Joo, käännä tsekkäri. Pelli, me mietittiin tossa, että mikä sulla on? Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Onko? Joo. Ei sillä ollut. No niin, tässä oltiin hallitekan menemässä kotiin ja Sami Tamminen heitti ilmoille, että miettinyt kuulemma pitkään jo tässä, kun kävellyt tätä väliä, että mikä on Kyspuisto. Tähän me halutaan vastaus. Löydettiin taas uusi. Mikäs tämä on? Tähänkin me halutaan tätä vastaus, että ei lue nimeä täällä missään. Kyspimäki Matti. Sanoit, että emme puhu siis Mikusta. Ei puhuta tosiaan Mikusta, vaan tästä patsaasta. Kuka on hän? Vaini lähti käymään jossain yhteistyökumppanilla kahvilla, että joku homma sille tuli. Ja nythän on tosiaan isänpäiväkin tulossa ihan just niin mä ostin tästä KK-sopista isälleni tämmösen KK-kahvikupin, jota varmaan maistuu kahvikin sitten vähän paremmalta. Ja sitten joulukin lähestyy kovaa vauhtia, niin sitten meillä myynnissä noita KK-kalentereita. Mä astin noitakin muutaman tuohon läheisille, että pääsee joulukalenteri makuun nekin. Vähän sillä tuttujakin. Mutta tosiaan tämmösiä löytyy KK-shopista. Käykää ihmeessä hakemassa pois. On huippu. Huippu kalenteri. No niin, ja nyt on käyty Mikulle Koskigolfista niin antamassa tiedot mailoista, mitä vietiin, ja siellä on iloinen mies ja ensi kesänä sitten lähtee lyönti kohille. Jos lähtee. Mut iso kiitos tosiaan Swingmakersille, että järjesti mulle mailat. Ei muuta, tänne pitää tulla äskeisään sitten pelaamaan ja kannattaa monen muunkin tulla, että nähdään sitten täältä. Tuoksutuu mieleeni säveleni, keli alkaa hyvältä näyttää. Tänäpään sen grilliä käyttää, hyvältä näyttää. Minä voin ainakin juustoa odotan vain vierasta yhtään, enkä ala tätä possua yhtään. Kyllä foliossa kimpale kypsyytään, en taipaa. Mennään vähän JVG:tä tästä. Mä näin väkkärin pelottaa, oltiinko siellä joku hyvä peli, kerhonkaa. Onks meillä muuten ruokapolitiikka kunnossa? Eikö niin, meillä on ne viinerilleen. Kuma vuoro tehdä. Sen pitää muuten ottaa toi. Ei, kun se on sitä tiskillä. Ai oo. No. Ei paljasta sitä. Mä teen eilen, kyllä se on äijän vuoro. Niin, mä teen oma spesiaali. Pääkallo pataa. Pitäisikö välillä pistää pauselle tuo kamera, mitä vai niin? Se voisi olla ihan hyvä tässä vaiheessa. On vähän tullut turhan pitkään. No, tää on aika pitkä setti tämä. Mutta annetaan vaan Matille vähän duunia. Matti! Vale hommi! Se on illan tuo yhden NHL-pelin aika. Ja
Tänään pelataan ottelu Suomi-Venäjä. Ja meillä on yleensä ollut tapana tässä, kun syö tossa päivällisen ja sitten sitä tulee totutusti aina tuota tiskiä vähän sen, että lautaset ja pannut ja kattilat sun muut, niin häviää sitten tiskaa ne pois tossa pelin jälkeen. Tiskipanos! Sieltähän se tuli. No niin, ja peli on saatu päätökseen ja sillähän siinä kävi, että Suomi voittaa ja siellä on Venäjän poika hommissa, että aika nopea lähtö tuli siitä sohvalta, että tää peli on välillä tämmönen, että tässä saattaa mennä niinku tunteisiin, mutta eipä siinä. No niin, se on taas päivä siinä vaiheessa, että kello alkaa olemaan sen verran, että myös siirrytään tästä yöpuulle, että tämmönen oli tämä meidän päivä. Vähän ehkä tylsä, mutta kai siinä jotain matskua on, että ei muuta kuin mun puolesta hyvää yötä ja nähdään hallilla. Hyvää yötä, nähdään hallilla. KK vastaan KalPa. Torstaina Lumon Areenalla.